Monikkalle markkinoilla ja kesän Tampereella. Eloni soitteli Saksan polkkailla kantelella. No mihin meidän välit oli ennen lämpöinen kuin maito. Kun sulla oli halala tai ja mulla oli siihen taito. Kun kävisin eilen niin hommassa vaatteessa, kyllä sä mulle kelepaat samassa, jossa sama 100 markkaa rahaa taikka velekaa. Näinkin jo. Noniin. Nämä hortalampakadut ovat kapiemmanlaisia vaan. Maalilla mallalla velutta löytyy. Korpilla lyödään vaan paloviidan jojakset. Minustakin tulla vaan taittaa. Kun se kätti kengäruna oli aito hetereissä ja taskussa oli 1000 pari rahaa. Mennään.